Huomenta. Kello on pelle 9:02 ihmiset. Mikä ilma tiellä on? Aurinko kuule paistaa taivaan täyveltä. Kello on vasta 9 tullut kuule aurinkoinen ilma. Ja... Ai, mikä pilkkikeli. Tästä katsotaan, tuonne minä nyt merkinyt noita syvänteitä. Ja... Tällä näkkönen ja tuohon laitetaan sitten sunistamaan. Niin se opastaa just siihen paikkaan tämä ohjelma. Siellä kahtellaan joku koira minua. Katsokkipa. Siellä se siis kahtellaan. On niin helvetin monen tuulteella nyt. Joo, minä olen koetellut sieltä syvänteet, kävin tuosta, mikä tuolta. Koetin syvänteet 600-800 metristä. 600-800 metristä. Ei mitään. Minä olen tuota aika pitkän matkan tullut. Tää pikkuhiljaa lähtee takaisin ja sinne peruspaikalle. Ei kerrassaan mitään. Ja tässä on nyt sitten matalikko. Ei tietäkään mitään. Minä olen varmaan ne parikymmentä reikkeä tuossa matkalla tehnyt. Ja... Ei ainakaan tieltä tullut hevon vittua. Joo, täällä sitä olla. Vittu, tää on tullut. Hirmu kova tuulu ollut. Siellä minä nyt on vakio paikalla. Ei tullut tuolta syvemmiltä kuin heitä hevon vittua. Tähän nyt on kysynyt paljon sitä, että... Laitetaanpa syöttiä lisää. Tulette näkemään nyt ahvenen nousun läheltä. Katsokaa. Sieltä! Sieltä ahven tuli. Olette nyt erittäin lähellä avantoa täällä Potun luonto-ohjelmassa. Näette kalan nostamisen erittäin läheltä. Nyt kala tulee. Katsokaa ihmiset. Vittu se irtos. Joo, sehän alkaa olla pilkkiresu ohi ja siellä on pulukassa 208 ahventa. Kyllä sitä tuli tuossa. Pistettiin tuossa paremmas kuin edellisellä kertaa. 208 ahventa, kukko. Niistähän tullut kalakukko ja saattaa monta kukkoa tulla. Ja kukko ahvenis minä novien. Joo, sieltä ei syvänteltä ja tuolta tullut. Mitta, mutta sitten kun tultiin tänne matalikkoon tuossa, niin puolen metrin veestä, niin metrisestä, puolesta metristä metriä on sitä vettä tuossa, niin siitä sitä tuossa rykästi.
Näin.